Tällä videolla katsotaan vähän tiedonlähteiden valintaan liittyviä asioita ja Vaasan yliopiston Finnan hakutoimintoja. Eli kun olette kirjautunut tänne Vaasan yliopiston Finnan hakatunnuksilla, niin teillä on pääsy Vaasan yliopiston tarjoamiin e-aineistoihin, eli tietokantoihin, elektronisiin lehtiin, artikkeleihin ja tosiaan sitten näette täältä myös sitten kirjaston painetut aineistot. Hakutoiminnoista löytyy perushaku, tarkennettu haku, artikkelihaku, tarkennettu artikkelihaku, selaa tietokantoja ja selaa e-lehtiä. Eli sen mukaan, mitä olette etsimässä, niin kannattaa valita sitten tuo hakutoimintokin. Ja me voitaisiin tehdä nyt artikkelihaku. Ja siinähän kannattaa tosiaan sitten englanniksi tehdä se haku. Meillä on Enterprises and Sustainable Development, eli AND-operaattorilla lähdetään yhdistämään näitä, eli molemmat sanat pitäisi esiintyä hakutuloksissa. Ja sitten tuo Sustainable Development, koska se on tuommoinen kaksiosainen termi, niin me laitetaan se lainausmerkkeihin, että se pysyisi yhtenä pakettina myös siellä meidän hakutuloksissa sitten. Ja niin kuin me nähdään, niin näin se tosiaan siellä pysyykin. Eli ne esiintyy siinä muodossa, kun me haluttiin, että ne esiintyy. Hakua voi rajata myös sitten, että voi valita koko teksti saatavana. Ja sitten täällä on myös tämä vertaisarviointi, eli peer review englanniksi. Ja se on semmoinen, että sitä kannattaa ehkä vähän harkiten käyttää, koska se voi rajata myös hyvää materiaalia pois, koska joissakin lehdissä voi olla vähän eri arviointisysteemi. Mutta sehän tarkoittaa tosiaan siis sitä, että artikkeli, ennen kuin se julkaistaan, niin sen alan asiantuntijat on sen lukenut ja arvioinut, ja vasta kun nämä asiantuntijat on sen hyväksynyt, niin se julkaistaan. Eli se on tosiaan arvioitu ennen julkaisua. Ja se on tosi hyvä, niin sitten se on tieteellinen artikkeli sitten, koska kun se on vertaisarvioitu. Mutta se on tosiaan semmoinen hyvä haun rajaus, mutta sitä kannattaa käyttää sillä vähän harkiten. Ja täällä on myös muita aineistotyypin avulla pystyy ja julkaisuvuoden mukaan rajaamaan näitä. Sitten täällä on selaa tietokantoja. Ja sitten täällä te näette listan tietokannoista ja täällä te voitte valita sitten kategorian mukaan, eli sen oman alan mukaan. Esimerkiksi kauppatieteissä on nämä 45 tietokantaa ja asetetaan nyt vaikka toi Academic Search Elite, jos klikataan siitä. Jos klikataan nimestä, niin me saadaan näkyville, että tässä alla on tämmöinen kuvaus, eli mitä se tietokanta sisältää. Ja sitten kun klikataan tuosta avaa tietokanta, niin päästään tosiaan sitten sinne tietokantaan sisään. Ja niin kuin on ollut puhetta, niin joissakin tietokannoissa saattaa olla tämmöisiä sisäänrakennettuja sanalistoja, eli vähän niin kuin kun me käytiin siellä YSOssa katsomassa siellä yleisessä suomalaisessa ontologiassa niitä asiasanoja, niin tässä tietokannassa voi tehdä sen saman, eli katsoa millä hakusanoilla kannattaa tässä tietokannassa etsiä. Ja tässä sen nimi on Subject Terms, kun me mennään siihen, niin tässä kohtaa me voidaan sitten tosiaan katsoa, että löytyisikö tällaista hakusanaa. Ja löytyy. Ja jos klikataan siitä, niin se näyttää samalla tavalla kuin meillä oli siellä YSOssa, eli laajemmat termit, suppeammat termit ja sitten nämä assosiatiiviset eli synonyymit. Eli näillä voi nyt sitten lähteä tekemään sitä hakua. Ja me voidaan tänne nyt laittaa sitten tuo näin ja pannaan se tosiaan noihin lainausmerkkeihin. Näin ja sitten tässä on näitä hakuvaihtoehtoja ja täällä on sitten full text, eli jos halutaan, että ne on tosiaan luettavissa koko tekstinä, niin voi valita siitä. Ja
sitten täällä on myös tämä peer reviewed, eli tämä vertaisarviointi. Niin senkin voi siitä valita kyllä. Katsotaan, että minkälaisia tulee. Mutta se on tosiaan, että joissakin lehdissä se voi olla vähän erilainen se arviointisysteemi, niin se voi olla, että kun käyttää tuota hakurajausta, niin se voi olla, että se rajaa sitten jotain pois. Eli kannattaa kokeilla hakea niin kuin silläkin, mutta voi sitten kokeilla myös ilman sitä rajausta myös. Ja sitten jos valitaan joku meitä kiinnostava artikkeli täältä, niin näissä artikkelin tiedoissakin on usein näitä subject termsejä tai keywordseja, eli niitä asiasanoja, millä tätä artikkelia on kuvailtu. Eli jos tämä artikkeli nyt kiinnostaa oman kandin kannalta, niin sitten täältä voi saada lisävinkkejä, että millä sanoilla kannattaa tässä tietokannassa hakea, jos haluaa löytää lisätietoa tai samankaltaisia artikkeleita. Sitten tosiaan, eli sieltä listan kautta voi etsiä niitä tietokantoja, tai oman alan tietokantoja, tai sitten voi ihan nimellä myös hakea. Eli jos halutaan vaikka e-kirjatietokanta, eBook Central, niin taas jos halutaan vähän katsoa, että mikä se on, niin tässä tosiaan nimen alla lukee vähän kuvausta, eli tässä on noin 70 000 e-kirjaa eri tieteenaloilta. Ja tosiaan tuosta kun klikkaa, niin pääsee sitten siihen tietokantaan. Ja täältä voi tosiaan nyt sitten tosiaan artikkeleita hakea suoraan, tai sitten voi mennä suoraan tietokantaan etsimään, tai suoraan johonkin tiettyyn e-lehteen, jos tietää, että joku artikkeli on julkaistu siinä lehdessä, niin voi mennä suoraan sinne, tai sitten hakea artikkelihaun kautta, tai sitten jos tietää, että joku tietty lehti on tosi keskeinen sille omalle alalle, niin sitten voi hakea tosiaan suoraan lehden nimellä ja etsiä sitten sieltä lehden rajapinnasta niitä artikkeleita. Joo, eli tällä tavalla toimii nämä, ja sitten ei muuta kuin tekemään tiedonhakuja.